Saara on mahtava! Ja tuntuu, että kaikki tästä aiheesta olisi jo sanottu, mutta yhdestä jutusta ollaan mun mielestä nyt hieman kummallisen hiljaa. Hei, missä se mun... missä mun homokorttipinkka on? Tässä! Nyt on tullut aika iskeä pöytään homokortti. Kysymys kuuluu, puhutaanko Saaran lesboudesta tällä hetkellä liian paljon vai liian vähän? Mutta ensin 3 pointtia. Saaralla on aivan ihana tyttöystävä nimeltä Meri, ja Meri on ollut mukana Lontoossa koko syksyn Saaran tukena, ja olen omin silmin nähnyt, miten loistavaa työtä Meri tekee Saaran eteen siellä X-Factorin kulisseissa. Ja tiedonpala numero 2, niille, jotka ette vielä tiedä, niin Saara ja Meri ovat olleet pariskunta jo kauan ja ovat täysin out, ovat olleet lehdistössä ja somessa aivan omina itsenään jo kauan ennen X-Factoria ja myös nyt syksyllä X-Factorin aikana. Mutta nyt tulee se kiinnostava kohta, eli pointti numero 3. Meriä kyllä näytettiin X-Factorissa koko syksyn ajan useinkin, mutta häntä ei esitelty koskaan puolisona. Tämä tapahtui vasta finaalissa ja aivan sen loppumetreillä. Ja syy tälle lienee se, spekulaatiota, että tuotantoa alettiin arvostella tästä kaappiudesta, että miksi Saaran seksuaalisuudesta ei ole puhuttu yhtään mitään. Muista kilpailijoista on kyllä puhuttu. Emilia Ryan oli pariskunta ja lehdistössä uutisoitiin jopa heidän seksilakkonsa. Mutta Saaran lähimmäisintä ihmistä ei esitelty ohjelmassa kun vasta loppumetreillä. Nyt mun pointit loppu. Mistä tää kaikki kertoo? No ensinnäkin siitä, että meille homoille homoudesta puhuminen on aina jotenkin vaikeeta ja aina jonkun mielestä me puhutaan omasta itsestämme väärin. Jos homona on hiljaa, eikä kerro itsestään ja omasta elämästään yhtä paljon kuin keskivertohetero, niin silloin salailee jotain, on kaapissa ja saatetaan syyttää jopa valehtelusta. Sitten taas, jos kertoo omasta itsestään, omasta aidosta ihmisyydestään yhtä paljon kuin se keskivertohetero, niin sitten aletaan syyttää jo julistamisesta. Onko siitä nyt pakko koko ajan niin kohkata? Homo tai lesbo ei siis oikeastaan ikinä voi kertoa omasta itsestään oikein. Aina löytyy joku, jonka mielestä puhutaan liikaa tai liian vähän. Mun mielestä itse asiassa Saara ja Meri ovat puhuneet itsestään valtavan luontevasti. Siinä ei ole mitään moittimisen sijaan. Sen sijaan en ymmärrä, miksi X-Factorin tuotanto päätti hoitaa asian tällä tavalla. Miksikö mun mielestä HLBTIQ-asioista ei voi oikeastaan puhua liikaa? Sen takia, että vielä tässäkin maassa homo, lesbo, bi, trans ja interseksuaali nuorilla on huomattavasti korkeampi itsemurhariski kuin muilla nuorilla. Nämä nuoret tarvii esikuvia, koska silloin kun koulussa kiusataan, joskus jopa kotona potkitaan päähän, niin on tärkeää nähdä julkisuudessa ihmisiä, kuten Meri tai Saara, jotta on jotain toivoa tulevaisuudesta. Sä oot mahtava just sellaisena kuin olet, sun ei tarvii muuttua ja sulla on edessä ihana elämä. Mutta vaikuttiko Saaran menestykseen suuntaan tai toiseen se, että hänen homokorttinsa pelattiin vasta kilpailun loppumetreillä? Tai hei, ehkä se Matt Terrykin on homo. Oikeesti hällä väliä, upeita laulajia molemmat. Pistä kommenttia alle, hauku minut, hauku maailma tai kehutaan vähän lisää Saaraa. Sillä välin voisit vaikka klik tilata mun kanavan ja muista rakastaa itseäsi. Se on moi!